Viimeaikaiset muutokset ja kehityssuunnat mediakulttuurissa korostavat mediaan liittyvän osaamisen, medialukutaidon, merkitystä kaikenikäisten arjessa. Digitaalisen kulttuurin uudet muodot, osallistumisen mahdollisuudet, demokratian vahvistaminen, luotettavan tiedon löytäminen ja arviointi, propagandan ja salaliittoteorioiden tunnistaminen, digiturvallisuus, eri palveluissa kerättävä data sekä mediaan liittyvä hyvinvointi ovat vain muutamia esimerkkejä ilmiöistä ja näkökulmista, jotka liittyvät medialukutaitoon. Medialukutaitoa edistetään mediakasvatuksen avulla. Suomessa mediakasvatuksella on pitkä perinne ja sen juuret voidaan sijoittaa osaksi muuta kansansivistyksen historiaa. Viime vuosikymmenten aikana medialukutaitojen merkitykseen ja niiden kehittämiseen on kiinnitetty huomiota laajasti eri näkökulmista. Erilaiset vertailut ovat nostaneet suomalaista mediakasvatusta ja medialukutaitoa esiin myös kansainvälisesti. Medialukutaitotyötä, esimerkiksi monipuolista mediakasvatustoimintaa, sen suunnittelua, tutkimusta, kehittämistä ja mahdollistamista tehdään Suomessa laajasti yhteiskunnan eri sektoreilla ja toimialoilla. Monitahoisuus ja sujuva yhteistyökulttuuri auttavat huomioimaan median ja medialukutaitojen merkitykset ja roolit ihmisten arjessa, eri yhteisöissä ja yhteiskunnassa, mutta ne tukevat myös yhdenvertaisten mahdollisuuksien luomista ja vahvistamista. Pitkästä perinteestä ja monipuolisesta toiminnasta huolimatta, mediakasvatuksellinen näkökulma on usein tarkentunut erityisesti lasten ja nuorten mediakasvatukseen, aikuisten jääden usein tutkimuksen, systemaattisten suunnitelmien ja käytännön toimenpiteiden osalta katveeseen. Opetus- ja kulttuuriministeriö julkaisi muutama vuosi sitten kansalliset mediakasvatuksen linjaukset. Me täällä kansallisessa audiovisuaalisessa instituutissa puolestamme edistämme mediakasvatusta Suomessa. Mediakasvatuslinjaukset kattavat lasten ja nuorten ohella yhtä lailla myös aikuisten mediakasvatuksen. Linjausten visiona on, että Suomessa jokaisen ihmisen mahdollisuudet kehittää medialukutaitoaan paranevat. Tällä videosarjalla me pohdimme erityisesti aikuisten mediakasvatusta ja sen mahdollisuuksia. Tervetuloa mukaan!